Moi. No moi, missä sä oot kuule ollut? Äiti lähti jo sinne tavaranjakoon, kuule mulla on odotettu sua koko kuule, ajan. Kuule, autokoulu tyssäs lyhyen. Mie ostin mopon. Ha, oot sä hullu mopon, eihän rikkaat kulje mopolla. No kulkee, jos on erikoinen rikas, mie olen. Ei varmaan kuule, mun täytyy heti opettaa sulle miten rikkaana ollaan. Nyt lähdetään sinne peruihin, mut sitä ennen. Me käydään yhden kaupan kautta, me tullaan tarvitsemaan sitä jatkossa usein. Onko se joku hieno? Joo. Päivää. Päivää tytöt. Miks et sä tervehdit? Tää on ensimmäinen oppitunti, me tervehditään vaan rikkaan näköisiä. Se oot piliä. Kuule, usko mua, mä tiedän. Neiti johtaja tar... No joo. Päivää. Onks noi sun tuttuja? Päivää. Ei, kun rikkaan näköisiä ihmisiä. Mitä? No siellä sanoit, että nyt tervehditään vaan äveriä näköisiä ihmisiä. Kato, niin. Tuossa on erityisen äveriäs. Päivää. Kuule, voi olla vuorineuvos. No, tai joku reivitär. Jostakin voi tulla reivitär. Reivitär niin. Vappuniemi. Entäs minusta kuningatar? Jaha. Aika minusta vaatimattoman näköinen, niin kun pitäisi sellainen miljoona kuri olla kumikin. Niin. Päivää. Hyvää voisi olla. Me ollaan rikkaita ihmisiä, kohdelkaa meitä sen mukaan. Jos te tuota voisitte näyttää meille hienommat kurut, mitä teillä on, niin me sitten vähän valitsemme. Ja kallista. Pitää olla kallista! Hinta ratkaisee. Joo. Onko mitään ajatusta, mitä se voisi olla? Ihan mitä vaan. No aloitetaan. Sormusia. Kaulakorusta vaikka. Sormusta alat mättämään tiskiin, niin valitaan sit, mikä otetaan. Paljon sitä maksaa? Tämä on 31 000. Ah, 31 000? Halpa, liian halpa meille. Joo, eikä ole erikoinenkaan tämmönen. Juupaa pois. Tuota, onko sulla tieraa? Ei ole varastossa, mutta voidaan tehdä. Tehkää. Mitä se tiedä on? No kun tämä on semmoisen samanlaisen kuin kuningatar Silvialla on. Kun minusta tulee hotellijohtaja tär, ja rupeaa pitämään sitä joka päivä päässä. Minä vakuutan minun pääni. Mutta minä otan nyt hei kuitenkin tää. Etsiä sitä otan. Ota. Mitä pitää, kun teet sinulla nahmaakaan? Vaan mun ja pois nyt tiski alle. Eihän sitä tiedä. No mutta ethän sinulla voi ottaa, vaan sinulla rahaa. Mennään ulos nyt tätä. Näkemiin. Ei löytynyt sopivaa, että mietitään hankitiedä. Kokeen har.